Hyvää iltapäivää. Mä oon tosiaan Arja Hastrup ja mä ajattelin, että mä pikkasen kerron siitä, että mitä tässä on myös mennyt näiden lisäksi, että olen käynyt keskustelua tuon australialaisten kanssa tästä CA-mallista ja sitten vielä tämän tavallaan, että kun täällä on menossa vahva kehittämistyö kuitenkin sitten maakunnissa. Ja toi, mitä Nanna tuossa nosti esiin, niin eli tavallaan, että me pystytään myös vaihtamaan tätä ja vähän täydentämään sitten niitä pikkuhiljaa niitä kehittämiskokonaisuuksia, mitä siellä kulkee. Eli me on ajatuksena, että tavallaan, että tästä keräytys sitten loppuviimeksi semmoinen niin kuin yksi yhteinen kokonaisuus ja ehkä semmoinen suomalainen malli sitten, millä me lähdettäisiin menemään loppuviimeksi eteenpäin. Mutta et meillä on ollut tuommoinen tavallaan monitoimien monialaisen arvioinnin työryhmä, joka on työskennellyt nyt tämän kevään aikana. Täällä on aika monta tässä työrukkasessa mukana olijaa nyt täällä varmaan paikan päälläkin, että mä toivon, että täydennätte, jos mä en ole osannut kasata niin kuin riittävästi tästä, mitä on niin kuin käyty keskusteluja, niin tähän diasetille. Eli mä oon tehnyt sinne kyllä vaan oikeastaan nostoja tässä kohdassa, koska se oli aika laajaa se keskustelu silloin kaiken kaikkiaan. Mutta eli mä hiukan siitä, että tavallaan että tähän alkoi tämä asian käsittely tuossa helmikuulla niin kuin LAPE-päivillä. Ja silloin Jukka esitteli tätä CA-mallia plus sitten ehkä niitä semmoisia niin kuin ajatuksia siitä, että mitkä asiat ainakin pitäisi toteutua tavallaan tämän kaltaisessa silloin, kun aloitetaan arviointia ja vähän sitä, että mitä se arviointi on. Eli tästä on aika paljon käyty keskustelua myös sitä, että millä nimikkeillä me mennään oikein, mikä se on se. Ihan sama kuin nyt tänään on tavallaan niin kuin noussut selvästi esiin, että voidaanko me puhua monialasta tai monitoimista arvioinnista ja onko se enemmänkin tilannekuvaa vai mikä tämä on tämä, että millä käsitteellä me tullaan menemään eteenpäin tämän asian kanssa. Että se on myös hirveän merkityksellinen tavallaan se, että se käsite. Ja sitten myös sekin, että tavallaan että silloin jos me oikeasti tehdään arviointia, niin me se sitten ihan julkisesti sanotaan myös siinä tilanteessa sille perheelle, että nyt me arvioidaan. Että tavallaan se on ollut semmoinen, joka on näissä monissa keskusteluissa tullut selvästi esiin, että se pitää myös sitten sanoa niin, että tavallaan että he tietävät myös, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ja me on tehty työtä myös sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja sosiaali- ja terveysministeriön ja opetuskulttuuriministeriön ja opetushallituksen kesken hiukan ja mietitty näitä samoja kysymyksiä. Meillä on ollut semmoinen niin kuin aivoriihi, eli pistetty päät yhteen vähän niin kuin tänäänkin tässä ja mietitään näitä asioita. Ja sitten tosiaan tämä työrukkanen, se on kokoontunut 4 kertaa nyt tämän kevään aikana. Ja sitten tuossa päädyttiin loppuviimeksi siihen, että ilmeisesti se olisi ihan hyödyllistä sitten kuitenkin jatkaa vielä tavallaan tämän työrukkasen kanssa. Eli kun jos näyttää siltä, että tämä malli on esimerkiksi tämä australialisten sellainen, jota me lähdetään pohtimaan, että miten se olisi niin kuin istutettavissa tänne, niin me tarvitaan tavallaan tämmöinen niin kuin työrukkanen siinä kohdassa tavallaan siihen niin kuin mukaan pohtimaan sitä. Koska silloin tarvitsee miettiä esimerkiksi kouluttajakoulutusta ja sitten miten me niin kuin edetään sen koulutuksen kanssa. Ja sitten siellä on vielä menossa, siellä on aikaisemmin ollut menossa tuo yksi lapsi yhteinen suunnitelmatyö. Ja kun se lähtee etenemään, niin tavallaan että meillä olisi niin kuin tavallaan tämmöinen työryhmä, jonka kanssa me voidaan sitten vähän käydä keskustelua siitä, että ja viedä ne tiedot tavallaan sinne sitten myös. Ja sitten tosiaan tämä maakuntien kehittämistyö, joka on ollut aika laajaa. Tänään te olette saaneet siitä muutaman niin kuin tavallaan noston ehkä enemmänkin siitä laajasta kokonaisuudesta, mitä täällä on kulkenut nyt tänä aikana ja mitä tehdään eteenpäin. Ja ne on myös sellaisia asioita, jotka kannattaa vahvasti hyödyntää tavallaan tässä kokonaisuudessa. Tässä on vähän siitä oikeastaan se, että millä perusteella sitä työryhmää perustettiin sillä, että me koitettiin saada riittävän laaja pohja sinne, eli substanssiosaaminen riittävän laajaksi. Eli sillä, että siellä on ollut nytten sivistystoimen edustus, sote-edustus ja sitten järjestöedustus plus sitten kokemusasiantuntijat mukana. Niin, että me pystytään tavallaan niin kuin menemään laajalla pohjalla ja katsomaan myös sitä, että jos me lähdetään tämmöistä yhteistä näkymää hakemaan, niin meillä on myös se, että me pystytään niin kuin ottaa niitä asioita huomioon sit siinä, kun me haetaan sitä, niin kuin ehkä suomalaista mallia siihen.
Ja kaikilla on erittäin vahva oman alueensa asiantuntemus. Ja musta tuntuu, että he kaikki oli tehnyt hyvin vahvasti myös monialaista yhteistyötä. Että sillä meillä on ollut kyllä hyvin vahva niin kuin tavallaan siellä niin kuin työryhmä takana. Ja sitten koitettiin vähän miettiä tuota maantieteellistä kattavuutta kanssa, että koska sitten kun ne on kuitenkin ne toimintaympäristöt on hyvin erilaisia. Ja tavoitteena tuossa ehkä tässä nyt ehkä näkyy, että tässä on lähdetty, en mä sanoisi, nyt kun mä katson tätä kulkaa, niin mä olisin ehkä kirjoittanut tätä vähän pikkasen eri tavalla silloin tämän työryhmän tehtävä. Eli tässä on nyt hyvinkin vahvasti lähdetty ehkä hakemaan sitä niin kuin työntekijän näkökulmasta sitä välinettä tavallaan siihen tavallaan siihen arviointiin. Että se on ehkä sellainen, jota mä ehkä, nyt kun me on enemmän tutustuttu tuohon CA-malliin, niin ehkä tässä mun, tämä käsikirjoitus olisi ehkä hiukan toisenlainen. Ehkä sitten tälle työryhmällekin. Mutta tämä on ihan hyvän annin antanut tavallaan, ja tätä kautta me oikeastaan päädyttiinkin sitten myös tuohon, että me ruvettiin tosissaan pohtimaan, että voisiko tämä olla tämmöinen, tämä australialainen malli semmoinen, joka voisi tuoda meille semmoinen yhteisen näkymän sinne. Eli etsiä ratkaisuja ja nostaa esiin kohtia, jotka tarvitsisi ratkaista, ja sitten yhteisen ymmärryksen tavallaan niin kuin luominen oli semmoinen tavallaan siihen monialaiseen arviointiin. Ja sitten se viitekehyksen hakeminen oli semmoinen myös kanssa, että voitaisiko me löytää semmoinen yhteinen viitekehys tähän niin kuin työhön ja työskentelyyn. Että tavallaan, että me päästäisiin tukemaan huomattavasti paremmin lasten, nuorten ja lapsiperheiden niin kuin sitä terveyttä ja hyvinvointia. Ja ja sitten toki tietysti se, että tavallaan, että tavallaan me tehdään varmaan, tai tälläkin hetkellä aika paljon sellaista päällekkäistä työtä, että miten me pystyttäisiin niin kuin tavallaan sitä niin kuin vähentämään siellä myös sitten. Ja sitten se, että se varhainen tuki, voimavarojen vahvistaminen ja apu kohdentus sillä oikeaan aikaan ja oikeasti. Sitten mä muutamalla dialla tuossa vähän sitä, että työrukkasen näkemyksiä tuosta aamulla esitellystä mallista on tässä muutamalla dialla nyt sitten, että mitä tavallaan he on siinä kohdassa. Heille esiteltiin se tavallaan ihan tällä Skype-yhteyden kautta. Olisikohan vähän toista tuntia mennyt siinä esittelyssä silloin, ja he sai esittää kysymyksiä siitä, ja että tavallaan että he pystyivät vähän niin kuin orientoitumaan siihen tähän malliin ensin. Ja siinä kohdassa ehkä tuli tavallaan se ajatus siitä, että vielä enemmän pitäisi saada niin kuin vahvennettua sitä lapsen näkemystä tähän malliin. Että se oli, vaikka siellä selvästi näkyy, että siellä on lapsi keskiössä siinä mallissa, mutta jotenkin siinä kohdassa sitä ajateltiin, että se pitäisi saada vielä ehkä vahvemmin tavallaan sillä, että ehkä se ajatus oli siitä, että myös sen niin kuin jotenkin saisi sen välineen sellaiseksi, että myös niin kuin lapsen kanssa voidaan käydä sitä keskustelua. Vähän niin kuin tuossa äsken kompassissa, niin että miten niin kuin niin kuin se kompassi palvelee sitä, niin kuin sitä lapsen niin kuin tai lapselta saatavaa tietoa. Että se oli varmaan se enemmänkin se ajatus siellä takana. Koska sitten se on tosiasia, että lapsen näkemys on siitä omasta tilanteestaan yleensä erilainen kuin työntekijän ja oman vanhemman näkemys. Eli he näkevät sen ehkä vähän toisella tavalla. Ei aina, mutta kuitenkin. Sitten ihan selvä tämmöinen niin kuin asia oli, että haluttiin, että vaikka se tuntuu, että tuossa on niin kuin te, nytkin on puhuttu aika paljon siitä, että toi on visuaalisesti aika hyvä toi niin kuin tavallaan tuo malli. Mutta että se, että voidaanko sitä viedä esimerkiksi sähköiseen suuntaan lisää. Ja sitten taas esimerkiksi toi kompassi on selkeästi viety sinne sähköiseen suuntaan, niin myös siitä käytiin sitä keskustelua, että olisiko tässä tavallaan semmoista, että voitaisiin niin kuin hyödyntää myös niin kuin tätä asiaa. Että tavallaan vähän niin kuin katsoa, että miten esimerkiksi tämän kaltainen voisi mennä tuommoiseen malliin, jolla kompassi tällä hetkellä menee eteenpäin. Ja sitten ihan selkeä tavallaan ajatus oli siitä, että kyllä tästä pitää keskustella isommalla areenalla, että mitenkä se niin kuin tavallaan, että saadaan niin kuin enemmän sitä niin kuin sitä niin kuin peilauspintaa siitä, että onko tämä sitä, mitä me lähdemme edistämään nyt sitten kaiken kaikkiaan. Ja
mallissa on vahvana jo tavallaan se voimavaranäkökulma, mutta jotenkin silloin sen ehkä niiden ensimmäisten tuntumien jälkeen tuntui, että pitäisikö se sinne saada ehkä vielä vahvemmin näkymään. Että se oli ehkä semmoinen, mutta musta tuntuu, että nyt kun sitä on ehkä useamman kerran ehtinyt tavallaan katsoa ja niin tutustua paremmin, niin sehän on siellä tosi vahvana tällä hetkellä. Mutta noin ehkä semmoisia ensimmäisiä niin kun ajatuksia silloin oli siitä. Sitten tavallaan me mennään myöhemmin ehkä siihen ihan tuohon tavallaan tuohon ympyrään, niin sitten ja siihen, että kun australialaiset kehitti ensin 1.0 ja se oli hiukan erilainen kuin se, mitä he ovat, niin mihin he on askeltanut nyt. Eli sitten heillä on tämä 2.0-versio nyt, jossa esimerkiksi sitten siellä on tavallaan tuossa ensimmäisessä versiossa oli selvästi terveys ja mielenterveys erillisenä ja nyt se on se mielenterveys niin kuin upotettu sinne terveyden sisään. Niin noissa keskusteluissa kuitenkin tuon työrukkasen kanssa niin että ihan selvästi, että se pitäisi saada selkeämmin se mielenterveyden osio näkyviin siellä. Ja samoin se, että siellä näkyisi tämä sosiaalisen hyvinvoinnin ulottuvuus vahvempana. Ja nyt kun mä kuuntelin tässä aamulla tavallaan noita puheenvuoroja, niin kyllä se kulttuurinen näkökulma, jonka he ovat nostaneet nyt niin kuin myöhemmin tähän 2.0-versioon, niin se on sellainen, joka pitää varmaan pitää siellä. Mutta me voidaan kohta käydä siitä tuossa sen kahvin jälkeen vähän vielä keskustelua siitä, että miten te näette sen asian sitten. Ja sitten tavallaan siitä, että tavallaan puhuttiin tästä yhteistä viitekehyksestä ja sitten tavallaan sitä, että se on myös samalla niin kuin yhteistä tiedon keruuta. Ja jolloin voitaisiin sitten niinku jatkossa tavallaan seurata ehkä tavallaan palvelun käyttöä ja myös sitä tarvetta paremmin. Ja että se auttaisi myös kehittämään tavallaan sitä palveluvalikkoa, kun ehkä niissä keskusteluissa tuli myös sekin, että meillä on aika tavallaan, ehkä me katsotaan joskus sitä liikaa niin, että okei, mulla on tällaiset palvelut nyt tarjolla, niin vähän niin kuin katsotaan niillä silmillä, että mihinkä tämä niin kuin voisi asettautua, eikä meillä ole riittävää niin kuin sitä, että mikä toisi sen parhaan niin kuin tuen ja avun niin kuin sille perheelle. Että tavallaan, että siinä meillä on ehkä semmoista kohtaa, mitä meidän pitää ehkä niin kuin petrata. Eli tässä on tuo ensimmäinen on oikeastaan sitä justiin sitä, että minkä näköisellä silmälaseilla me niin kuin oikeastaan katsotaan sitä asiaa. Ja sitten oikeastaan sellainen, että jos sama malli olisi käytössä kaikissa palveluissa ja malli olisi tavallaan jo tuttu neuvolasta lähtien, niin se olisi ehkä sellainen, joka helpottaisi tavallaan hyvin vaikeidenkin asioiden puheeksi ottamista. Että se tavallaan toisi sen sellaisen, että okei, tämä kuuluu vähän niin kuin laajat terveystarkastukset, että tällä sapluunalla täällä tehdään tätä työtä ja taikka sitten muissa palveluissa on tietynlaisia omia tapojaan. Niin, jos meillä on niin kuin kaikissa palveluissa se kulkisi se niin kuin samankaltainen niin kuin se pohjavire koko ajan, niin se helpottaisi sitä tavallaan silloin sitä niin kuin, silloin kun aika monella ihmisellä tulee joitain kohtia kuitenkin, joissa sitten on hankala tavallaan puhua niistä omista asioista ja tarvitaan kuitenkin aika paljon apua, niin se helpottaisi sitä tilannetta sitten kuitenkin ja sitä avun antamista. Ja myös sitten tavallaan, kun me on katsottu tuota mallia, niin tavallaan se tuo myös se malli ehkä sellaiseen, että jos ajatellaan, että kun keskustellaan siitä lapsen tarpeesta ja lapsen kehityksestä, niin mitä kaikkea pitää niin kuin huomioida siinä kokonaisuudessa. Että semmoinen niin kuin ehkä niin kuin perusinfonkin antamisena niin kuin tavallaan vanhemmille. Sitten puhuttiin siitä, että no miten me lähdettäisiin liikkeelle, että jos me tämän kaltaista lähdetään tuomaan Suomeen, niin se oli ihan selvästi se, että se pitää olla tutkimus- ja kehittämishanke. Että se, että tavallaan että sitä kehitetään, se ei riitä, vaan siihen pitää liittää sit tutkimus sillä, että me nähdään se, että miten se pelittää täällä meillä ja miten se pelittää, koska sitä tarvii vähän versioida kuitenkin tuonne. Ja selvästi tässä me ollaan Jukan kanssa käyty muutama Skype-keskustelu nyt australialaisten kanssa ja heillä olisi tahtotilaa lähteä yhteiskehittämishankkeeseen.
että se on semmoinen yksi kohta kyllä sitten, että mitä on mietittävä. Ja sitten tavallaan tämä partnership, mistä he puhuu, ja samoin mitä meillä on aika vahvasti viety näitä tavallaan vuorovaikutuskoulutuksia, kumppanuusnäkymää, niin se on sellainen asia, joka on tärkeä olla tässä tavallaan niin kuin mukana koko ajan. Ja se tuo tavallaan sen myös sen tavallaan sen jaetun asiantuntijuuden, koska se tavallaan se niiden vanhempien ja työntekijöiden välille tavallaan siinä kohdassa. Ja se, että meillä on tavallaan, me keskitytään aika usein aika vahvasti ongelmiin, riskeihin, ja tämä toisi niin kuin tavallaan toisenlaista näkymää siihen kokonaisuuteen. Mutta tämä ei sulje pois tavallaan sellaisia tavallaan, että kun meidän pitää niin kuin tarkemmin arvioida ja tutkia asioita, niin tavallaan ne on sitten se, mitä tarvitsee toki tietysti käyttää. Ja aivan niin kuin auditseulaa tai sitten jotain niin lapslomaketta tai jotain vastaavaa, niitä myös tarvitaan. Että tämä ei niin kuin poissulje sitä ollenkaan siellä kuitenkaan. No, tässä on ihan muutamalla tavalla, että miten me ehkä askellettiin tuon työrukkasen kanssa, niin me koitettiin ensin hahmottaa vähän, että no mikä on hyvä palvelu. Ja sitten miten me varmistetaan sitä hyvää palvelua, sitten toi, että no miten johdetaan niin, että asiakas saa sitä hyvää palvelua. Mulla on ehkä noista kahdesta ensimmäistä muutama nosto, mutta tuo johtaminen, meillä on vasta vähän aikaa sitten ollut se kokous, niin siitä ei ole keritty ehkä vetää vielä niitä niin kuin viimeisiä johtopäätöksiä sitten. Ja se, mikä siellä nousi tuossa asiakkaan näkökulmasta hyvänä palveluna, on se, että tavallaan se kohtaamisen taito, eli se on sellainen ykkösasia siellä kuitenkin. Eli se, että jos me ajatellaan, että meillä on joku tavallaan monialainen arvioinnin viitekehys ja me tehdään joku sapluunan kautta sitä, niin se kuitenkin, kun me kohdataan ne ihmiset, niin se on se the point kuitenkin, se iso pointti siellä. Ja sitten se, että siellä tavallaan, että jotenkin semmoinen ehkä hyvän tuurin, että se ei saisi olla hyvää tuuria, että saa niin kuin tavallaan semmoinen, että kokee saavansa oikeanlaista palvelua silloin. Että miten me päästään siitä tavallaan sitä hyvästä tuurista. Se nousi erityisesti kokemusasiantuntijoiden kautta tämä näkökulma sinne. Että he sanotti sitä aika paljon tuossa. Ja se, että tavallaan toisaalta sit työntekijän osalta, niin että se palvelukokemuksen onnistuminen on, että se ei olisi yksittäisen työntekijän vastuulla, vaan tavallaan myös se siellä selvästi niin kun nousi myös se, että mikä se on se aikarajoite, missä me tehdään sitä työtä. Eli se, että mahdollistetaanko se tavallaan se hyvä työn tekeminen, oli se ehkä se, jossa sitten ehkä on haettava myös sillä johtamisella siihen, jossa Sipoossa ihan selkeästi on niinku panostettu siihen nyt, siihen, että miten tämä niinku saadaan hyvin johdettua tämän kaltainen työ sitten. Ja sitten se, että se kokemus tavallaan, niinku, että on itse toimijana omassa asiassaan on hirveän tärkeää, että se pitää saada niinku aikaiseksi. Ja sitten se tietyllä tavalla tuttu työntekijä, mutta sitten sehän on sellainen asia, johon me ei välttämättä aina voida vaikuttaa. On lomia ja sitten on vaihtuvuutta, mutta kuitenkin tavallaan sellainen, se asia oli siellä, mikä nousi kuitenkin. Ja sitten tarpeeksi yhteinen tavoite on sellainen, joka antaa voimaa tavallaan, että meillä on selvä tavoite siellä, vaikka se sitten palasteltaisikin pikkasen pienempiin osiin, että mitä kohti lähdetään, niin se antaa voimaa siihen tavallaan, että okei, mulla on suunta, mihin minä menen, vaikka meillä on suunta. Ja se, että luottamuksellista suhdetta luodaan rehellisyydellä, eli tavallaan se, että kyllä se on, että tavallaan joutuu usein kyseenalaistamaan toisen toiminnan, mutta että se, että tavallaan, että jos se on luottamuksellisen ja rehellisyyteen perustuvaa, niin sen yleensä kestää.
Eli tavallaan se, että vaikka toinen kyseenalaistaa sen tavan, millä sinä toimit. Ja se, että se tapahtuu kunnioittavasti. No miten sitten varmistaa tavallaan, sitä mietittiin kanssa sitten, että tavallaan tämä hyvä palvelu asiakkaalle. Ehkä ensimmäisenä nousi tavallaan tämä, mistä jo mä aikaisemmin puhuin sitä tavallaan, että arviointi tehdään, mutta sitten ei ole tavallaan, että no mitä minä sitten teen. Eli tavallaan se, että on aika niin kuin rajoittunut se palveluvalikko siinä kohdassa. Että semmoinen ehkä se on sitten se, mikä varmaan on mietittävä tämän jälkeen, että miten tavallaan sitä, niin kuin tuossa musta tuntuu, että tuossa kompassissa oli jo mietitty sinne taakse tavallaan niitä asioita selkeästi, että okei, jos tarvitaan tähän, niin sieltä lähtee tuleen se valikko, että mikä se voisi olla se, että mitä kaikkea meillä on tarjolla tähän, niin kuin tavallaan tähän kohtaan. Ja sitten ilman aitoa kohtaamista ei voi syntyä yhteistä ymmärrystä, eli tavallaan se, että miten me pystytään kouluttautumaan itse kukin siihen, että me vähän täydennetään näitä omia vuorovaikutustaitoja siinä asiakastilanteessa. Nehän on taitoja, joihin pystyy kouluttautumaan. Ja sitten tavallaan se yhdessä ajattelemisen taito, eli tavallaan meillä ei tarvitse olla ehkä jotenkin, mä en tiedä, onko sosiaalityön koulutuspuolella niin vahvasti, mutta terveydenhuollon puolella koulutuksella hyvin vahvasti monta kertaa oli, että pitää niin kuin olla ratkaisu aika nopeasti niihin asioihin. Eli, ja sitten neuvomisen niin kuin tavallaan niin kuin tämmöinen ehkä, että tosi nopeasti antaa ehkä neuvoja. Että se, että aina ei tarvitse olla sitä, vaan se, jos se pelkää yhteisen ajattelemisen taito on semmoinen, joka sitten pikkuhiljaa sieltä löytyy sitä vastausta kuitenkin siihen, että näillä jutuilla me voidaan niin kuin edetä tämän asian kanssa. Sitten verkoston kokoamisen, niin tavallaan, että miten mä kokoan sen verkoston tavallaan, että myös sekin, ja se, että miten mä teen verkostossa töitä, niin se että tiimissä työn tekemisen osaaminen on toinen asia kuin sitten, että mä teen yksilötyötä kuitenkin. Ja sitten ehkä siitä, että tavallaan, että miten me luodaan suhdetta jo siinä kohdassa, kun ehkä ne tulee elämänsä ensimmäistä kertaa palvelupiiriin äitiysneuvolaan. Eli miten se lähtee siinä kohdassa niin kuin toimimaan. Että tavallaan, että niin silloin se on varmaan sellainen, joka myös kun siitä on hyvä kokemus, niin se kantaa tavallaan pitemmälle sitten. Niin, että tavallaan, koska silloin jos se ensimmäinen tilanne, jossa sä kohtaat palvelujärjestelmän, on se, että sä joudut kovan arvioinnin kohteeksi. Niin siinä kohdassa on ehkä se, että he koki, että siinä kohdassa on hirveän hankala lähteä luomaan sitä suhdetta sillä lailla, että jos on niin, että pitää päättää siitä, että onko tämä lapsi sellaisen lastensuojelun tarpeessa, että tämä pitää sijoittaa nopeasti. Niin siinä on aika hankala niin kuin lähteä rakentamaan semmoista. Niin kuin et meidän ehkä pitäisi keskittyä myös siihen, että miten me niinku oikeasti mietitään sitä jo siinä alkuvaiheessa. Ja sitten se läheyhteisö, että miten tavallaan vahvistaa sitä, että sen merkitys niinku nousi tavallaan tuossa keskustelussa niinku aika paljon. Ja sitten se tavallaan, että miten päästä hyvästä tuurista pois, niin tavallaan on ehkä pysyväksi yhdessä sovituksi käytännöksi, niin tavallaan toi palveluohjaus oli yksi semmoinen, jota haettiin siinä niin kuin selkeänä ratkaisuvaihtoehtona siihen. Eli tavallaan, että ja myös se tieto siitä, että me tiedetään tavallaan, että minkä kaltaisia palveluita meillä on käytettävissä. Ja sitten, että jos tämä, että olisiko mahdollista tämän kaltainen, ehkä tämän opiskeluhuollon asiantuntijaryhmän kaltaisen ryhmän niin kuin tavallaan niin kuin laajentaminen ehkä perhekeskuksen kontekstiin. Ja sitten taas toisaalta niin kuin tiedostettiin ehkä nämä niin kuin pienempien paikkakuntien ja isompien paikkakuntien erot tässä, että tavallaan pienemmällä paikkakunnalla jotkut asiat on ehkä helpompi tavallaan, niin kuin tavallaan
niin mä sanoisin ottaa käyttöön ehkä se, että tämmöinen verkostomainen johtaminen ja muut, niin ja ehkä tämmöinen palveluohjaus ja sitten tavallaan siihen niin kun liittää mukaan laajapohjainen niin kun työntekijäjoukko kuin sitten ehkä isommalla paikkakunnalla. Että siinä joutuu ainakin hakemaan vähän erilaisia ratkaisuja, se oli ehkä semmoinen asia. Ja sitten ehkä hiukan ratkaisuvaihtoehtoja sieltä nosteltiin, eli ruvettiin pohtimaan sitä tavallaan johtoryhmätasoja, että miten niin kuin mahdollistetaan tavallaan tämän kaltainen niin kuin tekeminen. Ja sitten tästä pitää kerätä palautetta. Ja sitten puhuttiin aika paljon tästä kompassimallista myös siinä, että voiko se olla yksi semmoinen, että mihin esimerkiksi tämä Common Approach-malli voitaisiin niin kuin jollain tavalla liittää tai että sen kaltaisia keskusteluja käytiin. Ja sitten vaikuttavuuden tulisi kuulua arvioinnin sisään automaattisesti, että se oli yksi näkökulma siellä, että tavallaan että se oli se siellä koko ajan siellä mukana. Että tavallaan, että kun päätetään ja arvioidaan, tehdään arviointia, ja sitten päätetään, että tehdään joitain, niin kun sovitaan joistain, niin kun, että kuka tekee, mitä tekee, niin on aina arvioitava se, että okei, vaikuttiko tämä vai eikö, ja auttoiko tämä tätä asiaa. Sitten tämä kirjaamismenetelmät ja pohja yhteiselle toiminnalle. Ja toki nämä tietojärjestelmät, nämä tuppaa tässä kohdassa nousee väkisinkin esiin aina. Sitten tuo yksi lapsi yhteinen suunnitelmatyö, tämä on varmaan, tämähän on nyt linkissä myös siihen kokonaisuuteen. Ja se on sellainen, joka lähtee nyt kyllä etenemään, eli se lähtee tuossa, että nämä työ jatkuu yksi lapsi, yksi tilannekuva asiana varmaan nyt LAPE-rahoituksella tämän syksyn ajan ainakin. Mutta jos mä oikein nyt ymmärsin sitä, niin siellä ei varmaan päästä tavallaan siihen niin kuin niihin teknisiin ratkaisuihin asti sitten kuitenkaan, että se on niin rahoituksellisesti iso asia kuitenkin. Sitten hiukan pohdintaa siitä, ehkä tämä on aika iso kysymys asenteesta, kohtaamisesta ja ammatillisuudesta. Ja tavallaan sitten tämä, miten me saadaan tämä niin kuin oikeastaan kieli yhteiseksi eri professioiden kesken, oli tavallaan se. Ja kyllä mä nyt tavallaan, että kun mä itse olen ajatellut, että kyllä toi voisi olla yksi hyvä vaihtoehto, että me lähdetään tuomaan semmoinen malli, joka ei ole kenenkään nyt tällä hetkellä. Niin se voisi olla sellainen, johon voisi tavallaan sitoutua sitten kaikki. Että se voisi olla se yksi konsti siihen asiaan. Sitten tavallaan se arvioinnin tavallaan, että sitä arviointitietoa jäsennetään myös, että se tavallaan tulee tavallaan niin kuin paremmin sitä kautta sitten käyttöön. Ja toki tietysti tuossa tuli sitten myös sekin, että onko tämä nyt paras mahdollinen koulutus, mitä me ollaan tähän saatu itse kukin, että pitäisikö tässä jo niin kuin tavallaan vähitellen ruveta siirtymään siihen, että sote-ammattilaiset tietyiltä osilta koulutettaisiin yhdessä. Ja se huomattavasti helpottaisi tätä juttua. Ja tuossa on oikeastaan tuo, että on tutkittu, että vielä tämmöinen yhteinen työkalu luo myös sitä yhteistoimintaa ihan selvästi. Noin. Että nämä olivat semmoisia oikeastaan, mitä on ehkä noussut tuon työrukkasen työnä. Ja mä ajattelin, että täällä on työrukkasesta useampi henkilö. Haluatteko sitä jotenkin täydentää sitä vielä? Mä ajattelin sitä, että mulla ei ainakaan kukaan heti sano hep. Tässä meillä on kello tällä hetkellä, että mä mietin, joo. Niin mä ajattelin, että onko se sitten, että jos me pidetään tässä kahvitauko ja sitten me voitaisiin jatkaa, niin me voitaisiin katsoa sitten ihan oikeasti sitä common approach, niin sitä häkkyrää, eli helmeä vai miksikä sitä voisi sanoa, kärrynpyörää. Ja sitä vähän sitä, että minkä näköinen se 1.0 on ollut ja mitä on nyt tämä 2.0 ja minkä näköisiä ajatuksia teillä on siitä, että miten sitä pitäisi niin kuin mitä siihen pitäisi lisätä vai poistetaanko siitä vähän jotain.
Ja sitten mä ajattelin, että tuo Jukka voi nostaa myös niitä, että mitkä ne olisi ne pääperiaatteet tavallaan, mitkä meidän pitäisi kuitenkin saada pysymään siellä. Eli eettiset periaatteet ja sellaiset, että meidän pitää saada pysymään siellä kuitenkin siellä mallissa sisällä. Ja vähän ehkä siitä, että mitä te ehkä ajattelette, kun siinä on toi esimerkiksi kompassi ja nämä muut asiat ollut tänään, esimerkiksi noin maakuntien kehittämistyö nyt, niin että onko niissä sellaisia, mitä me voitaisiin sitten liittää tähän kiinni.